No niin, Aapeli Alonen, miten menee ensinnäkin? Ihan hyvin, ihan hyvin. Eka viikko melkein takana. Kyllä. Kysytään nyt aluksi, että sä tuut uutena tähän näätälaumaan, että millä mielin Korihaista Nokialla? No ihan hyvillä mieliin, totta kai. Ei ainakaan tässä mennessä ole vielä ollut mitään pahaa sanottua. Kyllä. Niin sanotusti kohti uusia kokemuksia. Kyllä. Kysytään sitten vähän tavoitteista. Mitä sulla on henkilökohtaisia tavoitteita ensi kaudella? No tietysti päästä pelaamaan. Varmaan ihan eka tavoite. Tietysti tehdä hyviä näyttöjä, pelaa hyvin, auttaa joukkueet voittaa ja sitä kautta parantaa aina pelipeliä. Kyllä. Ja mitäs ootko päässyt jo joukkueeseen niin sanotusti sisälle, vaikka koko porukka ei ole vielä ihan kasassa? Mikä on ensitunnelma? Niin. Ihan hyvä, ainakin mitä tässä nyt on ollut, että nää kaverit, mutta sais nähdä kun loput tulee, miten sitten näyttää. Tietenkin. Mitä sulla on kesä mennyt muuten kuin koripallon parissa? Hyvin mitä oot mennyt, tehnyt? aloitin golfaamaan. Mä käyn golfaamassa. Se on ollut ihan kiva harrastus tämä kesäksi. Siinä on aika paljon viettänyt aikaa ja tietysti myös treenannut. Totta. Kyllä. No sitten loppuun vielä terveisiä näätä faneille. Tulkaa kattoo kun me pelataan täällä. Voit tietysti vieraspeleihinkin tulla, mutta ei oo sinne niin pakko. Kyllä. Hyvä. Kiitos Aapeli. Kiitos.